Tervehdys YouTube, täällä Nipotin 9902. Ja Juhis on täällä kanssa, tervehdys. Joo, elikkä viimeksi me vedettiin parkouri. Parkour, tylylylylylyly. Kyllä. Eli tämä pinkki tässä. Kyllä. Nyt tos puzzlen vuoro. Sun vuoro paino. Pitäisikö tota paperia? Eiku paino, kumpi paino kumpaa? Se painot viimeksi. No. Me painon nyt puzzlesta. Joo. Ja sit mentiin. Tässä ottaa mennä vähän aikaakin. Mm. Voi olla. No niin, värikoodit, hinttejä, jäljellä 7, toivottavasti ei tuu vasta. Tää on vanha vielä. Niin se on vanha, onks tää uusi? No, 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 this doesn't feel right. The first day time. The much better, no book. Mikä bookki? Tämä. Need a hint, sing this book with the little hint. Jaha, sit on nuoli. Sivulle valmis. Ai niin, tai tää. Niin tässä piti mun mielestä... Toggle pilars, eli klikkaa täällä paperilla. Joo, mutta there's much a better now to book. This book can use it, get hints. Aa! Täh. Elikkä... Siitä book with the... Allekot... Joo. No. Jos tarvii hinttiä, niin sinne vaan. Okay, here is the free bar. What's the light to change that? What happens when you turn to play? The light have to be off. Have to be off. Elikkä valojen pitää olla pois. Mitäs tää nyt tehtäis? Meni päälle. Pois. Jos menee tota... Kuka toi se? Syy. Hei, miksi ei toimi? Klikatkaa mun pilareita. Nyt, hei, nyt kävi kartta mun äsken. Okei. Okay. Nyt tuli joku semmonen vihreä kartta, sit siinä näkyy nää pilareiden paikat, sit se lähti pois mun käsistä. No. Tulululululu. Vihreä kartta. Niin, se vilahti sulle niinkin. Ei mun vilahtunu mitään vihreä kartta. Niin. Siis tuli semmonen sama kuin sulla olisi taulu kädessä. Mutta tota, sit siinä näkyy vihreätä ja punaista. Nyt näette pilaritten kohdalla. Niin. Miks sä sammut? Hei. No. Hätäilit liikaa. Nyt me takaisinpäin. Ei. Nää pitää sammuttaa. Kato, me saa siirretty eteenpäin. Niin. Nyt me otan tosta ton pimeeks. Sitten jos mä laitan ton. Tuo on nyt päällä. Noin. Kyllä niinku tässä kaksi siirtyy vieressä. Siellä on tuolla. No. Mitäs niinku saa jotenkin pois tätä? Ootas vaan. Älä juokse nyt kaikista. Eh. Kyllä toista. Tuu tota asiaa. Niin. Nyt rupee olemaan vähän pimeetä. Nyt tänne näkyy mulla. Nyt sä näet missä on pimeetä, missä ei. Joo. Tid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 . Noni, nyt on aika pimeet täällä. Joo, mutta tänne jää vielä. Tää kulma ainoastaan. Oot. Siellä on yks tuolla kulmassa. No, miten sä saat sen? Sillä vai? Ei. Älä koske. Nyt paina siihen.
Nyt se kulma on pimeänä. Sitten on siinä. Oho, sitten on siinä. Tää nyt on pimeänä. Sitten laittaa toi pimeäks. Joo. Laittaa. Mikä se on nyt taas pimeänä? Tuo nurkka on nyt. Joo. Elikkä... Tää puoli on nyt pimeänä. Se puoli on. Jotenka... Mikä tuo kirja oli, mikä mulle tuli tässä? Älä nyt hätäile. Otit siihen hinttiä. Oletko ottanut hinttiä vielä? 7 hinttiä on vielä jäljellä kuin... Ei. Ei. Koska... Tää ei oo niin vaikee. On tästä pimeä. Nyt tuli valo takas. Tupappa valo pois sieltä. Nyt se on täällä nurkassa. Koska... Tähän pitää olla valo. Tässä ei oo valo. Sitten... Tuohon. Ei tuu tuohon. Niin siis muualta pimeä paitsi tästä. Nää neli. Nyt jos painaa tätä, niin pitääkään. Tuo meni. Se niinku siirtyy sinne päin. Nyt tuli 3 valoa. Hyppäätä samaa päälle takas. Hyppäät tän päälle takas, kun tässä ammuu nää valot. Niin keski tällä niinku. Hyvin jännä. Jimmy. Aja. What happened? Mitä? Mitä tapaa? Tui. Ei kuulunut ääntä äsken. Kun en sanonut mitään. Kuului joku sivun ääni. Miksi ei sammu? Mitä sä siellä mietit, kun hiljaa? Tätä puzzlea. Joo. Ajattelin, että tätä muuta vielä. Lamput on siinä. Tadadan, tadadadadad. Oho. Moi. Taas se on kulmassa on valo. Joo. Nyt on keskeltä aika pimeä. Nyt täällä ei oo valo. Nyt on ainoastaan täällä. Niin ja tuo nurkas. Jotenka... Toi menee pimeäksi. Missä nurkassa? Aa. Me ei voi panna. Nyt me pystyn. Hetkinen. Jaha. Tää on kyllä aika jänskä, en kyllä tiedä niinku. Sieltä on pimeen. Tuolla päädyssä on vissiin, ei ku eikä. Se on ulkopuoli. Monta tässä nyt oli? Pari. Pari jotain.
tähän kun hyppää, niin syttyy tuo. Sitten kun tähän hyppää, niin se siirtyy sinne. Sitten kun siihen hyppää, niin se siirtyy sinne toisella puolella. Ja se siirtyy tännekin sitten. Hmm. Tässä jos siihen hyppää, niin se tulee sinne. Joo, se tulee tänne. Hyppää siis samaan vene. Sitten se tulee takaisin. Hmm. Taas näin. Nyt on täältä pime. Nyt on tähän asti pime. Täällä on taas valo. Ei väärä. No, paina nappia. No. Totta. Tossa toi yksi valo. Hmm. En nyt varo sitä lasia siellä. Täällä ei oo tosiaan valoa. Rupee olemaan aika lähellä. Suuri piirtein. Ja sitten tää painan. Ei. No niin. Sitten tätä. Painetaan samaan aikaan tätä. Ei pysty. No. Saa jotenkin tänne ohjattua se. Mm. Koska tällä joku kulma on kumminkin sellainen, mikä on kuollut kulma. Just nuo reunimmaiset on kuolleita kulmia. Mm. Niin pitäisi sitten jotenkin... Tota, ota. Tosta kiinni. Sitten tähän laittaa valon, niin syttyy tohonkin. Sä oot sytyttänyt täällä mitään valoa? En mä nyt sytyttänyt kuin yhdet sillä tossa ja sit sammut. Sammu. Nyt en mä astunut mihinkin. Se on keskellä vielä sieltä. Oh. Nyt siihen tuli. Tuplavalo. Tää on kyllä yks kumma. Pitäisikö ottaa hintti? Jos me otan yhden. Ota. Joo. Eli mennään tuonne ja hintti. Sitten allekirjat. Näin kun se... Kirjalleen. Avaat sen kirjan. Joo. Allekirjoita. Ja kirjoitat siihen hintti. Anna kirjalle nimi. Allekirjoita. Niin. Niin. Allekirjoita ja suli. Pituutko paino sitä allekirjoita? Mie painoin sitä. Kirjoitit sen hinti. Niin, ennen sitä kirjoitin. Ei, kun kirjoitit sen siihen allekirjoittaa sen kirjalle nimen hinti. Joo. Anna kirjalle nimi, nyt mie laitoi hinti. Ja valmis. Sitten allekirjoita ja suli. Ensin multa lue. Allekirjoit, no niin. Make the light even across the ceiling that includes the parts you can't reach. Jaa. Ei se paljon vielä otta. Hmm. Nyt on täällä ulkopuolella, mutta sitten tässä samalla. Tossa. Ootas hetkinen. Niinku joo, pomppaa vasen päälle. Siirretään tähän. Tosta. Mut siit sammutaan sit paitsi täältä. Tosta valo pois. Jännää. Tosta valo pois. Ja tosta valo pois. Tosta valo pois. Kyllä ei niinku... Nyt ei uskalla kävellä tänne. Ihan pimeitä tänne. Ja vain osa astuu tuon päälle. Neljä lamppua. Eiku,
kaksi, kolme, neljä. Neljä valoa palaa. Yksi. Tää pitäis saa jotenkin siirrettyä. Sinne. Outoa on tämä. Minusta en tiedä. Mutta täältä valot pois, paitsi tosta. Dodi! Tästä sitten. Kaksi on vielä. Missä se oot? Siellä. Oho, nyt syttyy paljon valoja. Tää on aika mielenkiintoinen kyllä. Tämä kestää. Painaa pelkki kulmimaisi. Ai pelkistä nurkista ensin. Niin, laita niin valo päälle. Ai valo päälle? Niin. Ai jaa. Sitten. Mikä on täältä painamassa? Jaa. Tässä on kaikki valot pois. Päältä. Otahan se pussi nyt pois ja me rapistelemaan muualle. Mitä se nyt niinku meinat? Laitetaan ensin kaikki päälle ja sit sammutetaan kaikki niinkin. Et sä saa mitenkään sammutettua kaikki. Siis kyllähän ne nyt saa, kun ne on pakko siitä. No, ota kontakti. Tää tuolla puolella. No niin. Pitää katsoa tuolta katosta, että katsoa missä on tyhjä, niin sinne päin on siirtyy. Tuonne. Joo joo, mennään. Noi. Mä sammutan tästä. Sitten tuohon. Mä sammutan taas tästä. Siemet sinne. Sitten siemet sinne ja... tuonne. Noi. Noi. Sitten tästä. No. Tota. Tästä mennään tuonne ja tuonne, tuonne. Nyt tässä on reuna pimeänä. Ja tuolla on tuo toinen nurkka. Joten tosta painetaan. Mikä se oli? Mikä? Vieraavi tota poske. Noo. Kutitti. Tota. Se on siellä penkillä se mikki, ei se missään karkkipussissa. Ei siellä, ku tuolla. No mikki, tää sen paperi alla. Siellä. How is going? Ei oo montaa. Miten nuo saa tuosta pois? Täällä on vielä tää yks. No! Nyt kun me en just tosin niinku hyppää uudestaan sen päälle. Nyt se taas voi helvetti. No se oli äsken kiinni. No ei me tähän muuta tehnykään. No niin, nyt on enää tää pääty. No on tässä yksi vielä.
Niin, niin. Nyt sopii meidän. Mä sanoisin, että tähän painetaan. Kokeil. Mennään keskelle se valo. Mikä tässä on niinku? Huvien mielenkiintoista. Jos tuohon laittais valon. Tuohon laittais valon. Ois kivaa kun näet ymmärtäis. Tuohon laittais valon. Sammuu. Tuohon pois, sammuu. Niin. Ei jos on suomalainen. Ei se on vaan laittaa. Oi. Mitä se nappeja nyt painelle? Siellä on nyt kaikki päälle. No se olisi vaan keskittyisi tähän peliin. No koko ajan me koitan, me vähän ihmettelin, niin siihen taas sytyttelee niitä valoja. No nyt ei kosketa siihen. Täällä on ton nurka pimeäks. Tididididi. No niin, nyt tää nurkka on ihan pimeä. Meidän ne valot tästä hävisivät. Tuonne. Voinko painaa tätä nappia keskeltä? Sä sytyttää tähän valon, tonne valon, tonne valon ja tonne. No tähän me meni. Tää se sammuttaa ton, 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 nyt sytyttää tohon. No. Sytytä joo. Noin. Täällä on tää yksi nurkka nyt tyynnissä. Jaa. Kun se sytyttää... Kesket sytyttää 4. Joo. Näitä sytyttäis... Sivuista 2. Sä oot toho. Nyt sammu. Ja toi sammutetaan tosta. Tosta sammutetaanko tosta tyttää? Noo. Noin, nyt sitten täällä. Nurkka. Elikkä periaatteessa. Tarviiko tuon raja yli ei pääs? Tää nurkka pimeäksi. Tää on niinku rajoja ulkopuolella. Okei, mie niinku äkkää, et mihin me saisin nuo valot pois. Käytä aivoissa. Sulla on sellaista. No kyllä mie tiiä vissi senkin. Mutko en mie niinku... Saa, että miksi nuo... Mihin suuntaan nuo... Tää nuo lähtee tosta ja... Sit kun nuo syttyy nuo valot, nyt ne on taas tiellä siinä. No niin, tuo. No niin, nyt täällä ei oo valoa, mut ku tossa. Näin. Oo, täällä lähetään.
kun en nyt kerkeä mukaan ollakaan. Elikkä... Nyt tähän jäi valo. Tää pois. Eiku, laita toi päälle. Tää. Joo. Sitten... Tuo muuten läpi. Tuu pois sit. Ei ihan. Yksi jäi. Mitäs me saatais toi? Se on tää yks ainoasta. Eiks oo? Oh. Joo. Juhuu! Hetkinen. Pääsi siihen ite itteensä. Ei niin. Saa auta, kun se tytyttää tällä. Niin. Kun mä mietin just sellaan, että katsotko... No. Jos mä täältä sytytetään. No. Nuo syttyy. Sit siitä sammutetaan. Silloin toi syttyy. No painahan nyt tota, mikä on ton alla. Ei, sit... Ai. Se sytyttää ton ja ton. Aha. Nyt se sammu sieltä. Joo, mennään nyt tota... Tää sytyttää taas yhden. Joo. Sytyttää kolme. Se sammuttaa yhden, sytyttää kaksi. Jotenka... Aijaa. Nää on tässä. Näistä pitäisi saada joku syttymään sellainen, että menis toho, menis valo, niinku noin. Tossa ammuttais. Mutta silloin tää kulma. Kun painat siitä, niin sit syttyy ei, kulma. Syttyy kulma ja sit toi, ja toi tää sammuu, mutta pitäisi yrittää saada sellainen. Toi vaikka syttyis. Mikähän siinä kun ei voi kaks olla niinku... Tää syttyy. Nyt pitäis saa näihin valot vielä. Tyttö liikaa. Elikkä... Painaks me tätä? En. Et. Kun me just mietin, et mihin suuntaan. Nohan lähtis toinen menisi yli ja sit toinen tulis takas tähän. Kato. Tää sammuu. No. Kun painat siitä. No. Tää menee päälle. Mm. Ja tää menee päälle. Niin, eli kolme syttyy, kun painaa tästä. Niin. Eikö syty, kun... Kaks. Just se sanoit, että kolme syttyy. Tuo syttyy ja tuo ja tuo. Tämähän menee kiinni. No. Sitten laita vaan takas. Tuo jäi valo. Joo. Koska tuo kulma kannattaa pitää pimeänä. Otan kokeillaan tätä. Siitä. Nyt pitäis saada tota... Nää. Tämä on olla hyvin, hyvin pitkä. Joo. Mietiskeltyä. Eli... Nyt tippu jotta. Mikä se oli? Aha. Tätä ei edes painan, mutta en paina, koska... Painaks me nyt? Et paina, kun se sytyttää näin. Just mieti, niin. Toi... No nyt rupee olemaan jo taas pimeet. Tää sammuttaa sitä ja sytyttää itsensä. Tää pitäis olla päällä. Sit se sytytyt tuon keskellässä. Joo, me sammutat. Täällä ei ulkopuolella paitsi tässä. Mitä tapahtuu, jos me nyt painan tätä? Sit sammuu kaksi ja se syttyy. Niin. Sitten tosta lähtee kolme. Sitten kun siihen hyppää, niin se ammuu ja siirtyy. Hyvin jännä. Laittaa sit ton. Mitäs niinku, niin. Laittaa sit ton. Ei. Oho.
on taas niin semmoista meininki. Nyt oli hyvin. No ne. Täällä on enää tää yks. Niin se on taas jälleen se yks. Hyppäs se siihen seuraavaan, me hyppää tähän jos onnistuu. Kokeile. Mä siihen. Hyppäs sen päälle. Ei kun se on sammunut se yks. Joten... Käy näin. Joo. Näytä sinne viimeisen jos se hyppät. Noin. Mutta on siellä keskellä. Sitten jos me tää hyppään. Se on siellä nurkassa. Syttyy kaksi. Koska... Hyppäähän siihen takaisin tää sammu. Eiku hei, nyt oli monta jäljellä enää. Tää rivi. Ei oo nämä. Niin, mutta äsken oli tää rivi. Tota, älä. Ei meinaa mitään. Nyt jos painaa sitä nurkkaa. Sitten yksi tonne. Miten toi nyt sit sammu tosta? Eikä et se ei sytytä. No, tää sytyttää taas tot. Niin, mutta nää sammu. I won. Mä tässä niinku saa jotenkin kiinnitty nuo valot sellainen, että ne tulis. Ei tässä oo enää monta. Kolme. Painaa sitä kulmaa. Nyt jos sä painat sitä, niin se syttyy enää sammuu. Ja sit se yksi syttyy siitä. Niin. Mä tässä yritän saa jotenkin tälleen ristiin menemään nää valot. Nyt kun ei oikeesti pysty. Otetaan vielä yksi hintti. Täh. No ota. Hint. Don't neglect the outer lights. Those are outside the barrier. Start by turning them off first. Then work your way in, turning the room into darkness. Hyvä. Eli jos noita ulompia ei saa. Niin, mitä ei saa? Niin siis ulompia ei saa rassata enää, mitkä on ulkona, niin ei niihin koske. Niin, mitkä tota... Niin, on jo tullut ulkopuolelle. Täällähän on paitsi, että nurkassa ei ollut enää. Tota... Hetkinen. Tässä, tossa. Tässä tää taas tonne kulmaa valoon, jotenka mä painan tosta. Ja uudestaan tosta. Nyt siellä päin. Valovi. No pakko jotenkin yritän nyt tää. Funtsata sellaiset. Kun me mietin, että jos saa tässä keskeltä kun painaa, niin sehän saa sytyttää kolme valoa. Niin se tekee. Nyt jos me painetaan tää. Tota vedetä salkkuu taas. No, no niin. Ai kaikki päät. Ei ku. Tälleen niinku. Tää paino. Oho. No. Nyt on tää nurkkaus. Se on se yksi. Nyt jos tätä painaa se sammu. Joo, mutta ei se hyödytä mitään. Mitä vattu? Yritän niinku siirtää nuo valot tänne keskelle. Ei. No niin. Ulkoreuna kokonaan pimeäksi. Joo.
Ei. Ei, ei, ei. Venttä tää mietin täällä. Silloin toi siirtyy tohon. Tossa on valo. Nyt täällä paina. Nyt. Paina takaisin. Takaisin se. Koska me ei saa tän täältä näkee pimeäksi. Joo. Näin. No. Ja. Toi pitäis sammuttaa tuolta. Tykö nyt jäi tänne välikköön. Nyt jos me painan tätä. Niin sit tää pitäis sammu. Onko sit toi tuonne tule? Täällä tää korvi. No, nyt sammu tästä. Mitä se pitää saada tänne keskelle ne jotenkin nuo valot sellaan hienosti? Mm. Nyt jos me painan tätä. Enkä painakaan vissi. En mee tii. Jatka sä vähän sitten tätä videoa. Joo. No.